mä vastaan käytännössä tästä kokonaisuudesta Jussin kanssa, eli että kaikki hommat toimii ja sponsoreita saadaan paikalle, liput tulee myytyä ja hommat rullaa, eli siinä on käytännössä se, ei sitä nyt oikeastaan hirveästi erotella, että mikä on se yksittäinen vastuualue, kokonaisuus. Mä oon täällä Stage managerina, eli vastaan tästä meidän lavan toiminnasta ja täällä tapahtuvista peliturnauksista. Mitä se tarkoittaa käytännössä? Me pelataan StarCraft 2 ja niiden otteluita, ja mä vastaan siitä, että homma toimii täällä ajallaan ja kaikki sojuu. Kasailen pöytiä ja tuoleja ja mitä täällä nyt tarvii, että saadaan tapahtuma pystyy. Mä vastaan tämän tapahtuman audiovisuaalisesta tuotannosta, eli olen AV-vastaava. Eli kaikki, mitä te näette, niin kuin audiovisuaalisen puolella valot, kuva, ääni, niin ne tulee mun kautta. Askeltelta on verkon parissa ja tällä kertaa vastuualueena on taas toi langaton verkko. No, tältä tapahtumalta mä odotan oikeastaan tätä SC2-kisaa tietysti ja sitten että se, että tämä menee putkeen hyvin ja kaikki muutkin kisat on kovalaatuisia, mutta nyt tämä panostus ensinnäkin tähän SC2 on todella kova. Meillä tulee ihan maailmanluokan StarCraft-pelaajia, tiukkoja otteluita ja niin kuin tietenkin toivotaan, että suomalaiset pojat meillä menestyisi parhaiten, mutta kyllä sieltä tulee ihan kovia vastuksia heille. Mä odotan tosi innolla, että kun noi oikeasti kunnon pelaajat pääsee pelaamaan tuonne lavalle. Ne on rakennettu aika hienot puitteet tänne tapahtumaan. On kyllä varmaan kova fiilis seurata sitä ja varmaan netinkin välityksellä aika paljon striimiä porukka katsoo. No, tämän tapahtuman tekemisessä meillä tuossa äsken selvisi, että tietenkin tavaraa tilataan paljon tänne eri paikoista, että saadaan rakennettua, niin oli sitten unohtunut näppäimistöt ja hiiret tilata, niin ne tulee sitten huomenna pikana, että saadaan vähän vaikea pelata ilman niitä. Täytyy kyllä sanoa, että tähän hätään ei ole niinku sattunut edes mitään erikoista. Että aikaisempi vuosina aina jotenkin pientä kommervenkkiä, että tavara on ollut esimerkiksi väärässä paikassa ja sitä on sitten vähän etitty, mutta tällä kertaa on niinku tavarakin ollut paikalla. Että meillä kävi itse asiassa sillä tavalla, että yksi meidän sponsori tartti tuonne tämmöistä videofiidimuunninta. Ja mun ihanat pojat oli sitten pitkäkatseisina niin ottaneet semmoisen varastolta mukaan, niin kävi silleen hauska sattumus, että kun mua tultiin vetämään hihasta, että voisiko tämmöisen millään saada, että kerkeekö vielä tilaamaan, niin mä pystyin antaa suoraan käteen, että tässä on. Ei ole semmoista niin kuin yhtään juttua noussut mitenkään yli, eikä pitäisikö tähän sanoa, että ei täällä mitään hauskaa tapahtunut. Mun mielestä on kiva taas tulla tekemään. Fiilis nousi tässä alkuviikossa, tapaa mukavat niin kuin tekijäkaverit täällä ja Assembly Organizing, ja tietysti vieraat tulee sitten nauttimaan tästä. Kyllä se tämä Assembly-porukka, joka täällä on askartelemassa, että se fiilis, mikä tulee, kun rakennetaan yhdessä friendien kanssa tätä juttuja, niin kyllä se on se juttu. Mukavaa hommaa tolleen porukalla tehdä. Tämä porukka ja tämä meininki, mikä täällä on, aivan mahtava. Mä odotan mun Sali-AV:n ihmisiltä niin oikeasti tosi hyvää vetoa ja meillä on nyt niin huippukalusto käytössä, että me pystytään tekemään vaikka mitä taikoja täällä tänä vuonna. Kyllä tämä niin kuin vuodesta toiseen niin pääsee toimimaan ihmisten kanssa täällä ja sellaista hommaa tekemään, mitä ei pääse siinä opiskelu ja työn ohessa. Tämä on niin kuin sanotaan tavallaan lomaa, kun pääsee tänne tekemään sellaista omaa harrastusta ja siitä, mistä tykkää. Näiden ihmisten kanssa on ihan hirveän kiva tehdä töitä. Ja tämä on kauhean hauskaa ja ei tule semmoista oloa, että saisit töissä, vaan sä tuut tänne pitää kivaa ja ole ihanien ihmisten kanssa. Sitä mä odotan kaikkeesta eniten.